Suomen 4. joukkueen virhe, eli vapareita siitä ei tuomita. Nyt me tarvitaan stoppi. Nyt tästä hyökkäyksestä ei saa tulla korjata. Noin, hyvä. Ja aivan käsittämätön avaus myös sitten Italialta. Ja nyt Suomella mahdollisuus tulla tasoittaa, siirtyä jopa johtoon. Kohtuullisen nopea ratkaisu. Tämä viimeinen hyökkäys jää meille. Kohtuullisen nopea ratkaisu. Möttölä. Nyt menee liian pitkäksi tämä ratkaisu. Olisi tarvittu nopeampi ratkaisu. Koponen puolessa kentässä. Suomi 2 pisteen päässä. Koponen ei pääse ohi. Kolmonen takarauttaa levypallo. Se jää Sean Huffille. Sean Huff taistelee pallon rannikolle. Pilli ei soi. Ja Suomelle nyt viimeinen hyökkäys. Tästä joko jatkoajalle taikka voittoon. Onpas trilleri. Teemu Rannikko. Gili häntä vastassa. Miehellä mittaa parikymmentä senttiä enemmän. Rannikko eturautaan. Miksei tuomari vihellä selvää virhettä? Näin huikeiden vaiheiden jälkeen karmaiseva pettymys. 75-77. Kokeneella Teemu Rannikolla 2 kolmospaikkaa tuossa viimeisellä minuutilla, mutta molemmat ohi. Kyllä joskus niin tuntuu, että urheilu on epäreilua. Että jengi taistelee noin huikeasti, noin kovaa joukkuetta vastaan. Voiton avaimet on käsissä. Periaatteessa yhden heiton päässä. Teemulla 2 verrattain avointa heittoa, joista Teemu yleensä pistää niin kuin 60% sisään. Nyt ei kumpikaan pudonnut. Hyviä heittopaikkoja. Me oltiin niin lähellä. Jätti yllätystä, kun voi lähellä olla. Hyvä peli meiltä. Valitettavasti ei riittänyt voittoon tänään. Niin, Italia johti suurimmillaan jo 13 pisteellä tuossa päätösneljänneksellä. Suomi tuli tasoihin, mutta Belinellin kori oli sitten loppujen lopuksi voittokori. Ja katsotaan nyt vielä tämä Suomen viimeinen hyökkäys. Chile siinä vastassa. Rannikko rohkea yritys, se reusti yli 2 metristä sentteriä vastaan, mutta ei. Se oli itse asiassa ihan hyvä yritys. Me tarvitaan vastuunkantajia. Tuossa vaiheessa Teemu oli ihan oikea jätkä kantamaan